No niin, täällä on pöydän ääressä porukkaa hemmetisti enemmän kuin ikinä ennen. Täällä jännitys siis tiivistyy siitä, että toimiko me kaikki mikrofonit. No niin, mä oon nyt saanut ainakin kahden ihmisen mikit päälle. Eli Tube ja Jusa, teillä on mikit päällä. Hätiksellä ja Päkällä ei vielä ole, mutta Mikko laittaa ne päälle. Ne se on hyvä, että Hätissä olet varsinkin saat myöhässä, me ei haluta kuulla sulta mitään. Sä saat tässä 5 minuuttia olla jäynyt. Sä saat 5 minuuttia, saat niinku rankuilla tässä kohtaa. Saat se Viki laskettua teidän soundeja täältä mun luureista, kun tulee ihan sairaan kovaa. Onko kiitos näin? Okei, okay, kato, kun me ollaan puoli kuuroja, meillä on aina aivan täysillä näin. Ja varmuudeksi myös vieraittene. Kyllä. Jostain kumman syystä niin omaa kuulua parantaa myös se, että vierailla on ihan helvetin kovaa luoda. Toimiko teille vieläkin? Joko te ei. No niin, toimii. Tuleeko? Tulee. No. Mä en kuule omassa kuuntelussa. Ei se mitään, en mä halua itseäni kuunnellakaan täällä. Mä pääsen puolustautumaan nyt. Mun kello ainakin on tasan 2, eli aivan täsmälleen. Ei olisi tullut se on totta piiskaa meidän uskonnollisessa tyttölyseossakaan aikanaan tällaisesta suorituksesta. Hätistä on siis semmoinen tyyppi, että se hermostuu, jos se on etuajassa. Tää on niinku todettu monta kertaa vaikka esimerkiksi lentokentällä, että me ollaan muut tultu siihen silleen varttiin ennen kuin tiedät, että borrikin menee kiinni. Sitten meni vähän tiukalla, mutta sentään ehittiin ajoissa. Sitten Miikka, jos se on 5 minuuttia etuajassa, se hermostuu, koska sen ajan olisi voinut käyttää johonkin muuhun mutta kuin siellä olemiseen. Paskalla käymiseen yleensä. Tärkeämpiä asioita. Kyllä suolen toimintakin menee monesti sen edelle. Kumpi on kivempaa, venailla vai istuu paskalla? En tiedä. Ehkä paskalla istuminen kuitenkin. Mielenkiintoinen ajatusmaailma. Mutta joo, mä ymmärrän kyllä. Mä itse kyllä tykkään olla enemmän silleen niin kuin ajoissa, koska mä jotenkin ahdistaa sitten, että siinä myöhästymisestä tulee. Mä muutenkin stressaan asioista niin paljon, niin se myöhästyminen vielä aiheuttaa lisää semmoista tuskaa ja häpeää. Mulla on kyllä niin, vähän samaa hommaa. Mutta ei tarvi varmaan kysyä, kuka teillä on ryhmässä eniten myöhässä. Kyllä se on Pekka, joo. Yleensä aina vähän lipsuu näistä aikatauluista, mutta ei, me ollaan tunnettu pitkään tässä bändissä. Se on tullut tutuksi ja yksi Matti myöhäinen mahtuu porukkaan. Kiva, että pääsit paikalle. Oi jumalauta. Hei, miten nyt muuten rullaa? Kysytään ihan tämmönen alkuun ihan lämmittely kysymys, että miten... Mitä ihmisille kuuluu? Niin, nyt on levy pihalla ja on tehty kiertoja vähän... käynnissä ja... Niin, keikkojakin on ehditty tekemään, ettei ole sellainen tavallaan niin kuin ihan suoraan tehtaalta tarvin nyt antaa kommentteja. Niin mikä fiilis tällä hetkellä? No joo, on kyllä silleen aika nättiä, että oltiin tuossa alkuvuosi tosiaan aika pitkälti keikkatauolla bändin kanssa, että tehtiin yhdet opiskelijabileet helmikuussa ja muuten koko alkuvuosi keikkahiljaisuutta, niin nyt kun sitten päästiin keikoille viimeinkin uuden levyn ja uuden musan kanssa, niin on se kyllä ollut aika siistiä. Joo, ehdottomasti. Tuntuu, että vähän muutenkin silleen semmoiset levyn loppuun saattaminen on aina aika sellainen tiukka rutistus, siihen liittyy paljon juttuja, niin tuntuu, että siitä on se niin kuin pahin työtaakka saatu nyt pois ja nyt yhtäkkiä aurinko paistaa ja on hyviä keikkoja luvassa, niin tajuu, että tästä elämästä voi nauttia aika lailla. Joo, ei se levyn viimeistely, se ei ole mitään hauskanpitoa sitten enää, että sitten hinkataan yksityiskohtiin ja jynssätään ja miksataan ja säädetään, niin se on semmoista niin kuin tylsää, se luova leikki on jo tehty ja hauskanpito on pidetty ja sitten se pitää saattaa lopputuotteeksi. Nyt täytyy muuten tarkistaa tähän väliin, mä menin hetkeksi aikaa sekaisin, kun mä muistan silloin tämän teidän levyn julkaisupäivän, niin mun mielestä niin kuin Mugi, Jusa oli laittanut, että tämä on 7. albumi ja sitten... Tube ei laittaa, että tämä on 8. Joo. Platta tyyliin. Tai jotenkin niin. Onko se niin, että on 1 EP ja sitten niinku 7 albumia? Kuinka monta niitä kyllä nyt on yhteensä? Jos nyt puhutaan albumeista, niin kyllä mä sanoisin, että 7 niitä on tehty. Mutta joo, omakustainen EP, joka itse asiassa varmaan on pituudeltaan suurin piirtein saman mittainen kuin meidän uusin albumi. Mutta silloin se oli omakustainen EP. Mutta joo, 8... levy kokonaisuutta on kaselle tullut. No, mutta se tarkoittaa sitä, että on ehtinyt tekemään aika monta erilaista levyä, niin onko tässä nyt, oliko tässä tuoreemmalla nyt mitään semmoista niinku uudistumisen painetta taas, vai tuliko tämä helposti, vai oliko rutistamista? Niin, mistä tämä syntyi? Tiedätkö, jos on niinku samaa pizzaa vaivannut 14 vuotta ja löytänyt ne täydelliset ainesosat, niin ihan turha sinne on heitellä mitään ananaksia sekaan yhdessä. Joo, just tiedätkö näin. Joo, ananakset helvettiin, mä oon samaa mieltä. Ainahan sitä paineita on, ei siitä mihinkään pääse. Ehkä viime albumimme sen otettiin aika hyvin vastaan ja sitä oli jotenkin myös aika antoisaa tehdä, että me korona-aikaan vetäydyttiin Pasilan studioille ja vietettiin siellä yötä päivää yhdessä aikaa.
Ja sen jälkeen jotenkin tuli silleen, että okei, että mihin tästä jatketaan. Nyt me tehtiin se semmoinen albumikokonaisuus, jonka tekemisestä me ollaan haaveiltu. Ja siellä on Antti Holman spiikit, jotka nivoo biisejä yhteen. Että nyt pitää sit mennä selkeästi johonkin vähän eri suuntaan. Ja siitä lähti sit ajatus siitä, että mitä jos koettaisiin löytää elämästä vähän niitä valopilkkoja ja saada kiitollisuus kuulumaan sinne levyyn sen sijaan, että kaikki on niin saatana vaikeeta koko ajan. Niin, no, oliko niitä helppo löytää? Ei missään nimessä. Et joutu kaivelemaan. Ei, kyllä se musta tuntuu ainakin itse, että ehkä tälleen kun melkein alkaa olemaan niin uraa takana ja sitten tavallaan kun tulee ikää, niin se on ehkä helpompi nykypäivänä vähän katsoa taakse ja syleillä myös sitä, mitä ollaan niin yhdessä saatu aikaa. Ja et, ehkä se vähän helpottuu. Musta tuntuu, että aikaisemmin niin kuin noin ensimmäiset reilut 10 vuotta, niin me oli helpompi valittaa. Ehkä se teini-ikä vähän jäi päälle. Mutta nyt pystyy oikeasti jo vähän niin kuin katsomaan niitä reissuja ja yhteistä taivalta ja omaa elämäänsä ja sitä, että mihin tässä ollaan niin kuin tultu vuosien saatossa. Ja siellä on myös niitä niin kuin valopilkkuja siellä olette, sen kaiken pimeyden te seassa. Te olette myös tylsästi aikuistuneet. Myös. Se kuuluu myös siihen asiaan, että alkaa katsoa asioita ehkä eri tavalla. Voi se olla näinkin, mutta se on nimenomaan just kans tietoinen valinta, että tavallaan aina me ollaan bändinä oltu jotenkin kauhean kiire mennä jotain kohti ja saada joku uusi biisi aikaa ja tehdä tota. Ja sitten tavallaan nyt on vähän sellainen ajatus, että vittu me ollaan 14 vuotta tässä juostu. Että välillä voi myös olla kiitollinen siitä, että me ollaan samalla kokoonpanolla oikeasti tässä niin. Puoli elämää leikitty tätä musabisnestä. Että se on aika siisti juttu. Se on ihan älyttömän siisti se juttu. Se on kyllä. Ja toivon lämpimästi, että vielä teette niinku toiset samanlaiset tuohon ja saadaan käydä keikoilla monet kerrat. Se mua kiinnostaa itse asiassa erityisesti, nyt kun mä oon katsonut muutamia, en ole päässyt nyt tämän tuoreimman kiertoon niin keikoilla, mutta tähän kuitenkin videoita, ja tuossa oli Tavastian keikat ja ynnä muut, niin sieltä näki paljon jengiä, että näitä videoita, niin sit mä aina katson heti, että ahaa, että minkälaiset on tämän kertaiset niin lavavisut ja kaikki muut vastaavat, niin mietittekö te niitä paljon kimpas, vai tuleeko ne jostain ulkopuolelta paljon? Niin tai jonkun yhden teistä niin, päästä. Visuaalisuus. No siis vitsi, tässä niinku musahommassa on silleen miljoona asiaa, mitä pitää miettiä. Ja niinku silleen biisiä ja kaiken siihen ympärille tulevia juttuja. Me ollaan ehkä tuon niinku lavasuunnittelu ja visuaalisuuden, lavavisujen niinku kohdalla tajuttu se, että meidän ei kannata yrittää miettiä. Me on niinku ihan rehdisti otettu siihen ulkopuolelle tapuun ja meillä on nyt ollut 2-3 kesää tässä pyörimässä. Tai tämä taitaa olla nyt 3. kesä, mikä alkaa. Niin aika pitkälti samat tyypit tekee siinä ympärillä sitä hommaa ja ollaan ollut heidän käden jälkeen tosi tyytyväisiä ja samat ihmiset siinä niin kuin aika pitkälti nyt jatkaa. Otettiin vähän lisää jengiä suunnittelemaan kanssa siihen mukaan. Mutta totta kai kaikessahan niin kuin, ainahan meidät kysytään mielipiteitä ei me nyt tietenkään pelkästään niin kuin kaikkea vaan sysätä jonkun harteille ja katsotaan, että mitä ihmettä sieltä tulee. Mut tää on myös semmoinen asia, että jos pitää kysyä meiltä, että minkälaisia valoja haluatte, kuinka monta LED-nauhaa te sinne haluatte, niin mistä me tiedetään? Niin. Yksi kesä me yritettiin sitä, me oli silleen, että no niin, nyt ollaan vähän niin kuin melkein päälavojen koko sen lavalla, että mitä me nyt tehdään tää homma, sitten se on vaan mahdollisimman iso taustalakana, tehdään helvetin iso taustalakana. Sitten me mentiin, oliko se Tahkon juhannukseen, ja ne oli siellä ihan silleen, että kuka perkele on tää näin ison taustalakana tilannut, että ei se mahu tänne lavalle. Ja sitten me oltiin, että me kelattiin, että se pitää olla aika isoja. Joo, oliko se 2019 kesä, se oli itse asiassa vielä just tää, kun julkaistiin tää Yleäksä kesäkumibiisi, niin printattiin mahdollisimman iso se sinkun kansi sinne taustalakana. Se oli oikeasti joku niinku 12 kertaa jotain 6. Ja sitten jengi sanoi noin lavateknikot silleen, että teillä on kyllä kova meininki, että teillä on niinku pienin backline, te ette tuo tänne melkein mitään tänne lavalle, mutta teillä on kaikista isoja taustalla, mitä kukaan on tuonut tänne. Se oli varmaan Suomen isoja taustalakana siinä kesänä. Mä muistan elävästi, kun Rammstein kasaili siinä meidän jälkeen ja siellä otti Lindemann katto raapi päätään ja se oli silleen, että Gesundheit, kasellit, kenellä on tälleen. Ja pantiin niinku pähkinät suuhun siinä tilanteessa, näytettiin, että kuka siellä määrää. Ja Rammsteinin seuraavalla kiertueella oli vielä isompi lakana, koska se muistaa, vittumaiset suomalaiset, joilla oli isompi taustalakana kuin mitä heillä oli. Joo, mutta siis mut toi on niinku hieno kuulla vaan sen takia, koska me tiedän kuitenkin, tuohon niinku Tube sanoi, liittyy paljon eri asioita, että ei se ole aina vaan se niinku biisi ja sen tekeminen ja sen esittäminen, vaan sitten yhtäkkiä alkaa tulee paljon ihmisiä, jotka kysyy eri asioita, niin
se, että osaa vähän irrottaa kuitenkin, että ei kaikkea pidä omissa käsissä, niin se on myös ihan jalo taito. Joo, totta kai kaikkea pitää antaa inputtia, pitää olla joku ajatus ja idea siitä, mitä halutaan lähteä tekemään, mutta sitten kyllä me ollaan opeteltu myös sitä, että me osataan niinku jakaa sitä taakkaa ja delegoida sitä niille ihmisille, jotka sitten siitä teknisestä toteutuksesta ja siitä, mikä on oikeasti mahdollista, niin tietää paljon enemmän kuin me. Ja toi on aika monimutkaista toi valotekniikka-asiakin, että nyt Tavastian litseessä mulla tuli ensimmäinen oma visio tähän meidän kiertueen valotekniikka-asiaan. Mä menin sanoa meidän teknikolle Otsolle, että okei, että nyt mä haluan, että tuossa katto auki biisin lopussa, niin se valot tekee sellaisen efektin, kun mä ajasin Lahden tietä 170.5 työllään sieltä tulee vastaan tulevien kaistaa ambulansseja aika helvetin kovalla vauhdilla myös. Että siinä on saanut 340 lasissa käytännössä ja oot sä katsomaan 5 sekuntia silleen. Joo. Katsotaan, mitä mä saan aikaan. Joo, mä laitan vähän lilaa siihen johonkin väriin. Mutta mua naurattaa siis toi, koska pakko sanoa niinku näihin, että itsellä ei ole kauheasti mitään kokemusta niinku taustalakanoiden ja ynnä muiden niinku hankkimisesta. Et meilläkään, mekin ollaan aina luotettu ulkopuolisiin ihmisiin ja kaikki täälläkin, kaikki visuaalisuut, niin Seminaari Nikolle vaan terkkuja, että hän on esimerkiksi nämä hoitanut. Niin tuossa kun tehtiin stand-up-kiertuetta, niin sen verran sitten niinku porukalta oltiin sillä, että no hei, että hankitaan sellaiset roll-upit, että on kaikkien lärvit siinä ja näin. Ja se oli ihan hyvä idea ja sitten vähän täytti ehkä sitä lavaa ja jotenkin vähän niinku pienensi sitä tilaa, mutta aika sellainen niinku messuhenkinen niinku, tilannehan se niinku oli. Ja se toimi siis sanotaan niinku 85% se kiertue aikana, koska ne keikkapaikat oli sellaisessa niinku parin sadan, 300 ihmisen niinku mestään. Ja lavat oli just sen kokoisia, että ne ehkä jotenkin järkevästi oli siellä. Mutta meillä oli yksi keikka Tampereen Työväen teatterin suurella näyttämällä, joka veti 800 ihmistä. Mä voin sanoa, että oli ne vähän orvon näköiset. Mikään ei ollut niin kusisen näköistä, kun Jukka Lindström on sillä tavalla, että kyllä me saatan noistolla maksettua. Me sinne pistetään sitten mahdollisimman pitkillä väleillä. Siellä on niin kuin 3 semmoista vitun vaalimainosta seisoo siellä lavalla. Niin se oli kyllä kieltämättä niin kuin jälkikäteen, kun toi videoita, niin vaan tää ei näyttänyt kauhean hyvältä. Joku täällä kysyy, että missä se taustallakana nykyään on? Itse asiassa mä rajasin sitä semmosessa isossa matkalaukussa pitkin kesää, joka oli vähän huonolaatuinen ja kyllä se sit valitettavasti niin piti viedä kivikonsorttia asemalle koko lakana ja matkalaukku lenssi sinne kyllä. Sit mä olin, että mä en tätä 38 kiloa enää rajaa yhtään mihinkään. Se olisi varmaan mun verkkokellarissa, jos mä olisin sitä vienyt sinne sorttiasemalle. Tuli mieleen noista stand-up lavasuunnitteluista ja muista, niin älkää lähtikö tuohon kilpavarusteluun, koska Ali meillä Jahangeri jollain keikalla just sitä fiilisteli, että kun stand-up on siitä hieno laji, että siinä on ihan uskomattoman edullinen kulurakenne. Että lavalle tarvitaan yksi kaveri ja mikrofoni. Ja sitten taas muusikot ei ole älynyt sitä ja ne on lähtenyt tähän kilpavarusteluun, että sinne kaikki tuo koko ajan lisää. Kärryä ja voitte uskoa, että se ei ole halpaa. Ei varmaan. Mä oon nähnyt yhden nimeltä mainitsemattoman poikabändin muun muassa ajavan ihan autonkin lavalle. Ja okei, se ei ollut kallis auto, mutta mä muistan, että kasellit yhteenkin on ajanut esimerkiksi auton lavalle. Mutta se rampin pystyttäminen maksaa varmaan samalla kuin se auto. Kyllä. Joo, ja itse asiassa siitäkin tuli vähän sit sakkoa, kun Ville Kalle hyppi sen auton katolla ja se meni remppaan sen jälkeen, että pikku lisäkuluja siitäkin. Niitä tulee. Se oli nimittäin se Jussin vanha pökötti oli myyty ja me saatiin se siellä oli totta kai uusi omistaja ehtinyt sen verran kiintyä siihen Ranskan manaattiin, että hän oli sitä mieltä, että no, jos kohtelette sitä kuin kukkaa kämmenellä ja me kohdeltiin, mutta Ville Kalle kohteli sitä ehkä enemmän kuin skeittilautaa ja hyppi sen katon ja ton konepellin ihan lommolle. Ja sitten se on tietysti vähän nolo hetki palauttaa se auto ja sitten tunkee niitä seteleitä kouraan. Että joko, no onko tällä jo? Vieläkin mä haluan kyynelä. Meillä on kuitenkin Ville Kalle jalanjäljet siinä, että eikö se tällä mene? Aika tuolla muisto sulle. Tarvittiin alennusta saada parikymppiä sille, että ne on Ville Kalle. Tämä konepeli voi mennä jossain eBayssä tai jossain. Tässä on vähän kipurahoja tässä vielä kylkeen. Se ei ole mahdollista. Äijä, siis miten pystytkin vielä vanhana partitrikkinä niin kertoa täällä biisin aikana siitä? Siis meidän kuuntelijat kaikki tietää tarinaa, että Vikillä on närästänyt niin paljon, että hän on tullut punainen viivarinta. Kuunnelkaa jätkien reaktio. Tämä on lähes lukoon kaikkien reaktio aina, kun se puhutaan. Hätis.
Joo, no. Kyllä mä uskon tuohon. No niin. Älä anna bensaa liekkeihin nyt siellä. Ei, se on ihan totta. Se on niin raivokas närästys. Niin. Puskee se sieltä. Se poltti semmosen saakka ihan karrelle tosta. Joo, palo. Oliko sulla niinku hiilos aamulla tässä? No ei nyt ihan hiilos, mutta semmonen. Mitä sairaala. Semmonen vähän kovia kokenut. Joo, sairaalakäyntiä tai mitään ei tarvi sen jälkeen, kun on närästänyt tohon ihoon asti jälkeen. Toisen asteen palovammat, siitä tulee semmosia rakkuloita tulee tähän, kun se alkaa se närästys tulee läpi tosta ihosta. Joten mä oon kokenut närästyksen kanssa aika lailla kaiken tuon myötä. Tämä pointti on nyt se, että Ville opettelee juomaan kahvia mustana. Joo. Se on hienoa, että hän opettelee sitä. Niin, koska se on aina silloin tällöin. Koska miksei? Se on vaan tarpeellista. Aina silloin tällöin. Mutta toisaalta pitäähän se joskus opetella. Kyllä niin. Kahvijuonti on nuoren poikana opeteltu ja muuta. On, kyllä. Kikivaa tekee se vähän myöhemmässä vaiheessa. Se on totta. Varma tapa saada se juovikas närästys. No, mutta ei sitä ole se vaihtoreissun jälkeen ei ole näkynyt. Hei, levystä vielä semmoinen kysymys. Ainakin itse jotenkin, kun mä siis tykkäsin tästä levystä ihan älyttömän paljon. Ja osaksi se myös selkeästi johtui siitä, että musta tuntuu, että siellä oli myös soundillisestikin jotain sellaisia niin kuin haikuja menneestä. Ehkä niin kuin sellaisia, että mitä te olette kyllä niin kuin jossain jo aikaisemmissa vaiheissa urallanne tehnytkin. Mutta nyt ne oli vähän niin kuin sellaisia niin kuin updated versiona sit niinku tällä levyllä. Ne oliko se ihan tietoista, että siellä oli sellaista myös old school meininkiä. Joku tuli itse asiassa sanoa mulle Tavastian lauantaikeikan jälkeen vähän niinku samaa, mutta vähän silleen häntä koipien välissä, että vitsi kun mä vähän mietin, että kehtaaks mä sanoa, kun tuli vähän semmonen Gasellit EP-fiilis jopa noista viiteistä biiseistä. Mä olin silleen, että no vitsi aika siistii, koska se oli vähän niinku se meidän yksi ajatus. Joo. Oli niinku useampia ajatuksia, mutta tuotannollisesti me myös mietittiin, että olisi siistiä tehdä niinku vähän se sama tunnelma, sama fiilis, kesäinen meininki, mikä sitten just tässä EP:ssä on, mutta sitten niinku näyttää se, että no hei, että tässä on nyt 14 vuotta tehty tätä musaa, että miten tämä tehtäisiin tänä päivänä. No kun mun mielestä siinähän se just kiteytyy, että se on niinku huomaa, että se meininki ja fiilis ja semmoinen tiettylainen tunnelma niinku on sieltä menneestä siirretty tähän ja sitten niinku tuotannollisesti saatu sitä upgradeattua ja puskettua ylöspäin. Se oli oikein miellyttävä yllätys. Joo, ihan alkuvaiheessa, kun tätä albumia alettiin tekemään, niin se oli hetken aikaa työnimellä Gaselli LP. Joku silleen niin kuin viikon, kaksi. Sitten siitä mentiin eteenpäin, mutta silleen, että siinä on joku semmoinen totuuspohja, joka on tuolla havainnolla. Joo. Viikon kaksi, se on hyvä kuitenkin pitää kaikkea. Tämänkin ohjelman nimi on ollut monta kertaa viikon kaksi vai jotain muuta, mutta Ja Yle haluaisi edelleen, että tämä olisi Arto Nyberg, mutta ei ole suostunut siihen. Mutta te olette nyt aika tasaiseen tahtiin. Se on mun mielestä hienoa, että teillä ei ole tapahtunut ehkä semmoista niinku yhtäkkinäistä jotenkin suurta hyppyä eteenpäin, vaan kauhealla duunilla joka vuosi pikkasen enemmän. Ja nyt te olette ihan niinku Suomen valtavirran ykkösartisteja, niin pystyttekö te sanoa ääneen, onko teillä jotain semmoista, täällä joku kyselikin sitä, että onko jotain semmoista niinku haavetta tai tavoitetta, vai onko se vaan semmoinen yhdessä hauskan pitäminen ja musiikin tekeminen mahdollisimman pitkälle, vai onko jotain ihan semmoista konkreettista, mikä olisi kiva kokea vielä? Ilman, että sen nyt tarvii olla sitten silleen, että joku vääntää jonkun paskaskuupin siitä, niin kuin, että Gasellit paljastaa, haluamme esiintyä ilmalaivassa. Haaveet on siitä tylsiä, että niitä voi odotella, mutta sitten kun ne käy toteen, niin sitten tulee aina vähän semmoinen, että no mitä se on? Mitä se on vähän loputon kehä aina. Se sitten on. Tehdä tommosia niin kuin hirveät tavoitteita, että mikä se nyt on se, että milloin olen tyytyväinen Gasellina. Mm. Niin, mutta sitähän se on, että ihminen ylipäätään elämästä ajattelee koko aika sitä, että tämä pitäisi olla jotenkin valmis. Että sillehän ajatellaan, vaikka oikeasti on vaan alku ja loppu. Ja sitten se keskivaihe siinä, niin jokainen saa tehdä niin kuin vähän käytännössä mitä haluaa. Niin koetteko te, että teillä on vähän sama tilanne, että nyt vaan niin kuin tehdään se fiiliksen mukaan, mikä se on sitten mikäkin vuosi? No tavallaan joo. Ja sitten samaan aikaan, niin kyllähän me nyt halutaan koko ajan bändinä pysyä liikkeessä silleen, että sen ei tarvitse olla mitään lineaarista kasvua jatkuvasti, mutta tehdään uusia itselle mielenkiintoisia asioita, ettei mennä vaan ja aina toistata täysin samaa kaavaa, mitä ollaan tehty aikaisemmin. Et ensi vuonna Gasellit yhtye täyttää 15 vuotta ja tulee mopo ikää ja katsotaan sitten niinku, mitä se tuo tullessaan. Et kyllä me aiotaan sitä jollain tapaa juhliin, että me ollaan 15 vuotta tehty musaa yhdessä. Niin, teistä on kuitenkin siis jo tähän mennessä saatu paljon hyvää musiikkia irti. Sitten on saatu kirja irti.
niin mä mietin sitä, että olisitteko valmiita siihen, jos joku ehdottaisi, että Gaselleista tehdään elokuva? No itse asiassa saiko tästä puhua vielä, mutta meillä oli jotain Solar Filmsin kanssa jotain alustavaa ja Samuli Edelman on jo vähän omia maneereja ottanut maltuun, mutta... Eli on ilman housuja siinä. Esittääkö Samppa vai Sampan perse sua siinä Penis. Okei. Joo, ei, mutta ei olla oltu Solar Filmsillä palaverissa tosiaan, mikä väittää. Joo, mutta meillä on yleensä, me sanotaan muutenkin aina ohjelman päätteeksi, että kaikki mitä olette taas tänään kuulleet, niin mikään ei pohjaudu totuuteen. Mutta sen sijaan meidän musiikkivideoista näinä päivinä vastaava hullu parilainen Karim Saheb on niinku jotenkin sellaisella puoli tosissaan outo virne naamallaan, se väläyttelee nyt koko ajan meille, aina kun me nähdään, niin se on sillä, että teistä saisi kyllä hyvän leffan, mä oon vähän miettinyt semmoista hauskaa, tiedätkö, action pläjäystä teistä, ja sit me ollaan silleen, että Karim, et ota rauhassa, mut jos sä teet, niin kyllä me tehdään toi, on toi niin älytön juttu, että totta kai me lähdetään sunkaan leffa tekemään. Kyseisen äijän tuntien, niin hänessä on semmonen hieno puoli, ollut jo ihan nuoresta saakka, että et hänelle kun antaa sen niinku pikkusormen, niin siihen menee sitten ihan koko kehon mukana. Et mä oon itsekin monta kertaa luvannut silleen puol läpällä vähän, niinku, että joo, että hänellä olisi tässä tämmönen joku lyhäriprojekti, että tuuks esiintymään joskus silloin niinku tosi nuorena. Ja sitten yhtäkkiä mä löydän itseni jostain Kokemäältä, jostain perinnekylästä. Mulla on haettu joku sellaisen, että 1500-luvun rensselit päälle, ja sitten kerrotaan paikan päälle, että sulla on 4 lainia, ne on kaikki englanniksi. Itse yhtäkkiä vaan oot siinä tilanteessa, että miten vitussa mä päädyin tähän nyt? Silleen, että mun mielestä me oltiin vielä Porin Kespalla kahvilla vähän aika sitten. Mutta. Se on just näin, mutta tommosia tekijöitä tavallaan pitää tukea ja siksi mä sen nyt tässä ääneen manifestoin, että tehdään Gaselit elokuva kaveri Karimin kanssa ehdottomasti. Oliko teillä silloin 14 vuotta sitten, kun bändin pykäisitte pystyä ja aloitte ensimmäistä kertaa tekemään musiikkia, oliko silloin jotain haaveita, tavoitteita? Niin voisi luulla, että silloin niin vähän ehkä. Jotenkin olisi voinut luulla, että silleen aloittelivana artistin alkuuna, niin olisi ehkä sit enemmän tullut sellaisia mietittyä. No kun täytyy sanoa ihan rehellisesti, ja me ollaan varmaan bändinä yhtä mieltä siitä, että me jotenkin aloitettiin, niin maailma oli erilainen paikka ja meillä oli tosi maltilliset tavoitteet ja haaveet. Et ihan oikeasti ne oli sitä luokkaa alkuun. Että jos kutoselle pääsis lämpää jotain oikeat bändiä ja saisi ilmasta kaljaa, niin se olisi aika kiva. Tavasti ja keikka oli meillä haave. Se tapahtui aika nopeasti itse asiassa. Me haaveetiin kaljasta. Sitten yhtäkkiä vaan vähän niin kuin tälleen, että me oltiin siinä mun faijan autossa. Oltiin se, oi vitsi, nyt röpätä, olispa kaljaa yhtäkkiä. Jussi Laine tuo meille sixpackin päkkärille. Sitten me ollaan silleen, mitä helvettiä, me ollaan 4 aikuista, melkein aikuista miestä. Se on, että mä oon kuullut teistä niin paljon tarinaa, että mä annostelen tän illan nää juomat. Mutta ensimmäiset haaveet oli se, että päästään kutoselle Tavastialle ja saadaan olutta. Ja ne toteutui niin pian, että sitten ei tässä ole tarvinnut 14 vuoteen mitään muuta haaveita. No niin. Niin paljon tuli siitä jopa haaveiltua, että jossain vaiheessa muistan, että laitoitte koko porukkani korki ainakin 9 kesäksi tyyliin kiinni tai jotain muuta vastaavaa. Sovitte, että nyt jokaisen keikan jälkeen niin ei voi. Haaveet kävi jossain vaiheessa vähän turhaakin toteen kyllä. Joo, ja sitten on semmoinen ala, että tavallaan nälkä kasvaa syödessä. Sitten me päästiin Tavastialle keikalle. Tosi alkuvaiheessa oli Tsebalepan levyjulkkarit ja hän pyysi meidät sinne lämpää. Ja Tsebalepan keikka oli buukattu alkavaksi 23.30 ja ilmoitettu, että silloin headliner tulee lavalle ja Gaselit aloitti sitten 19.15 keikat. Vartti sen jälkeen, kun ovet oli auki noin 12 katsojalle, niin sitten tavallaan myös realisoitu, että se ei pelkästään riitä, että sulla on nimi julisteessa ja pääset esityy Tavastialle, vaan kyllä tänne pitää saada vielä yleisöä, että siinä on jotain niin, sitä magiikkaa, mikä siihen paikkaan liittyy. Se helpottaa. Niin, helpottaa ainakin. Sama dynamiikka on toteutunut festareilla vaikka kuinka monta kertaa, että eka sä pääset festareille ja sit sä oot siellä se pikkulava ensimmäinen akti. Ja sit sä katot sitä, joka pikkulavalla vetää vikana ja oot se, toi on hullu. Sit kun sä oot pikkulavan vikana, niin sä katot sitä ja ketä vetää siellä isomman lavalla ja haluat aina päästä eteenpäin. Se oli ihan hullu pettymys, niin kun oltiin katottu nälkäiset räppärialut kotisohvalta niitä niin kuin festareiden highlight-videoissa, jossa aina on se valtava yleisömeri joka keikalla ja mennään meidän ekalle Pipefestille aloittaa keikka perjantaina kello 14.30 ja siellä on se 16-18 henkilöä kattomassa ja ollaan sit,
mitä helvettiä, ei tää oo se highlight-videoiden yleisömeri nyt, mikä täällä odottaa. Mikä tässä mättää tässä hommassa? Siinä ne haaveet niinku rupes sit päivittyä. Et sit se pikkuhiljaa, niinku, et vois sanoa, että se jopa vähän niinku, tää on vähän niinku kaapannut meidät mukaansa sitten tää, niinku, tää musiikin tekeminen ja kaikki, mikä siihen liittyy. Et alku oli tosi pieniä haaveita. Sit sä huomaatkin, että sä oot 3 kesää käynyt vetämässä niitä pikkulavoja siellä, semmosia rekkalavoja festareilla, niin yhtäkkiä sä katotkin sitä 50 senttiä ja oot silleen, että hei, joku päivä. Tuolla. Tällainen ehkä vähän diipimpi juttu tuli tässä nyt mieleen, kun totuus nyt on kuitenkin se, että te olette tehnyt jo niin kuin tosi pitkään. Te olette käytännössä, jos nyt silleen karrikoidaan, niin te olette tehnyt vähän niin kuin kaiken sellaisen, että teillä ei ole mitään semmoista todisteltavaa. Palkinnot on voitettu ja isot keikat on tehty ja kiertoet on myyty loppuun, jos on oltu myydäkseen ja niin poispäin. Niin tuleeko riittämättömyyden tunnetta? Tuleeko semmoista oloa silti vaan, että ei ole tarpeeksi. Esimerkiksi me kiinnostaa kauheasti, kun mä tiedän, että Tubellakin on tullut perheenlisäystä ja kaikkea, niin katsoako asioita eri tavalla? Vai onko edelleenkin kaikki fokus jengillä tässä kaselleissa? Kokeeko Tube, että ei ole tullut tarpeeksi perheellisesti? Niin onko se riittämättömän pihalla? Mä näin siinä pihalla, kun yhdellä on 3 saakeli! 50-sentillä on 12. Ja Pohjanmaalla on sellaisia perheitä, missä on 11 jumalauta. Niin, mutta tuleeko vielä sellaisia iltoja, öitä sängyssä, että on vaan silleen, että vitsi, että mitä tässä nyt seuraavaksi? Pitäisikö tässä nyt olla? Kyllähän niitä tulee ja just ehkä se semmoinen tietynlainen, tiedätkö, ihminen on mun, mä väitän, että me kaikki ollaan sillä jossain määrin aika alttiita kateudelle. Ja kyllähän niitä tulee niitä tilanteita, just varsinkin kun sä näet, että joku niinku kollega sun läheltä tai ympäriltä tekee jonkun sen semmoisen jutun, mistä sä oot itse vähän miettinyt, että mä haluaisin tehdä ton vähän saman. Ja sit kun sä näet sen, että se tapahtuu, niin kyllä silloin tulee niitä, että kyllä mä haluaisin ton saman jutun. Mutta ehkä se siisti puoli just sit siinä, että ollaan tehty näin pitkään ja sit kun elämässä tulee muitakin asioita, mitkä antaa perspektiiviä ja tajuu, että ei se niinku kaikki ole kysymys siitä, että kuka kiipeää myöhäisimpään isoimmalle lavalle, niin sit tajuu silleen, että me ollaan tosi hyvässä paikassa ja tässä on kiva olla ja elämässä on muitakin puolia, mistä sitä nautintoa saa, kun vaan se jatkuva artistitikkaiden kiipeäminen. Kyllä, mutta muusikon ammatti on siitä tietyllä tapaa haastavaa, että siellä ei ole oikein mitään semmoisia vakipestejä, että kun sä jossain IBM-toimistolla etenet siihen toimistopäällikön virkaan, niin se on silleen aika stabiili paikka, jos et sä nyt juo työpaikkaa alta tyyppisesti tai YT-neuvotteluissa saatu käymään ohrasesti, mutta sitten musiikki business on tavallaan koko ajan liikkeellä ja se, mitä sä olit viime vuonna, ei täysin päde kuitenkaan tänä vuonna ja sillä tavalla se ikävällä tavalla pitää vähän niin kuin varpaillaan koko ajan. Tavallaan on hyvä, tulee pysyttyä liikkeessä, mutta tavallaan se pelko siitä, että tulee unohdetuksi, niin ei varmaan koskaan katoa niin kuin kokonaan. Mm-hmm. Että se tulee aina liittyä tähän ammattiin ja se pitää vaan hyväksyä ja sen kanssa pitää koettaa elää. Ja mä uskon, että artisteilla on siitä paljon epävarmempi olla kuin yleisöllä. Et silloin, jos tällaisista epävarmuuksista puhuu niin kuin kuulijoiden tai kavereiden kanssa, niin niiden niin kuin näkemys on aika suoraviivainen. Niin, mitä helvettiä, että teillä menee kovempaa kuin koskaan, että mitä sä nyt uliset siinä. Niin. Mutta sitten se on kyllä artisteilla on varmaan, luulisi, että melkein kaikilla semmoinen jatkuva epävarmuus siitä, että kauan tämä jatkuu ja ja millä tavalla. Ja kun se epävarmuus ei ole myöskään pelkästään, se ei riity mihinkään semmoiseen niin kuin tavallaan mihinkään niinku ranking-listaan tai muuhun. Et on myös semmosia niinku aikoja välillä miettiä, että miten jos se oma luovuus, jos se oma kipinä ehtyy tai niinku, että miettii sitä, mutta tai sanotaan, että jos jollekin meistä vaikka kävisi jotain, niin mitä sitten tapahtuisi? Että voisiko tätä jatkaa 3? Ei välttämättä. Tai. Ei, sä voit mennä ekaan. Mulla ei aika riitä. 5? Mulla ei aika riitä. 5? Ei riitä ei, mutta millään. Joo, kyllä mä hiffaan ton ja mua kiinnostaa aina kysyä ihmisiltä, joilla on elämässä just semmoinen vaihe, niin kuin teilläkin, että periaatteessa kaikki, niin kuin Pekka sanoi hyvin, että kaikki on hyvin, mutta kun se ei ole se jatkuvuus ei ole mitenkään ikinä taattua, varsinkaan niin kuin just musiikkialalla tai meidänkään alalla niin kuin oikeastaan, ja varsinkin hiffaan tuon, mitä Hätis sanoi, että voi tulla sellainen olo välillä, että keksikö mä enää mitään, että onko mä nyt keksinyt mun niin kuin parhaat jutut jo. Musta tuntuu, että joka levyn jälkeen tulee vähän se fiilis, että eka pusertaa se homma valmiiksi ja sitten tulee se hetki, että nyt ei jaksa enää miettiä. Ja sitten on semmoinen, että onko mulla mitään ideoita mihinkään suuntaan. Joo, ja sitten takki on tyhjänä hyvin helposti. Joo, ja sitten on jännä, kun tästä on puhuttu, niin sitten huomannut meidän kuuntelijoiden kautta, että itse asiassa tämä pätee aika paljon niin kuin myös sit siihen, että kun mennään sinne toimistotyöntekijöiden tai muidenkin niin kuin pariin, että aletaan vaihtaa täysin alaa, niin sielläkin niin kuin ihan
ihan tota alasta riippuen ihmisiä tulee aika helposti sitä, että et olit se melkein mistä tahansa duunissa, niin just se eteneminen, se, että jotenkin, että meillä on kaikki iskostettu vähän siihen, että eteenpäin pitäisi mennä jollain tavalla, niin siitä ihmiset saa niinku aika useasti alasta kuin alasta riippumatta niin se ahdistuksia itselleen. Että. Toi on tosi hyvä pointti ja pahoittelut sinne IBM-toimistolle. Ihan oikeasti tavoite ei ole niinku väheksyä sitä, koska se on just näin, että kyllähän ihminen niinku aina kaipaa jotain haastetta kuitenkin omalta työtään. Sitten jos siitä tulee vaan ihan semmoista niinku liukuhihna suorittamista, niin ei se sulle niinku tarjoa sit niinku mitään semmoisia onnistumisen kokemuksia tai merkitystäkään. Ja se varmaan liittyy tosi moneen ammattiin, ja kuten siksi, myös meidän ammattiin. Siksi Tubella on tavoitteena 6 lasta ensi vuodeksi. Niin se on tota, joo, haastetta ja kaipaa ja, just ja, tosi paljon lisää. Se on haaste, mutta jos sä uskot itseäs ja tuota puolisoos, niin te pystytte siihen kyllä. Helposti. Ei se ole vaikea. Mutta tota, hei, kiitos äijät, että kävitte. Ihan mahtavaa. Ja tota, hei, mitä unohtui? Mä ajattelin, että tota, näytetään herroille yksi meidän iso haave, mikä meillä oli. Mm-hmm. Kun me ollaan haaveet, miksi sä katot muuta? Koska mä en tiedä yhtään, mikä ei, tulossa. Näytetään tota, traileri. Yhteisestä lapsista. Ei. No tavallaan yhteisestä lapsesta. Me siis kuvattiin matkailuohjelma viime kesänä. Vittu, mä olin hetkellä, että mitä nyt tapahtuu. Me kuvattiin matkailuohjelma viime kesänä ja se oli semmoinen asia, mistä me oltiin puhuttu kuitenkin aika pitkään, että olisi siisti päästä tekemään semmoinen. Mm-hmm. Ja sitten päästiin oikeisiin pöytiin ja tavattiin oikeat ihmiset ja päästiin tekemään. Ja huomenna alkaa siis Yle Areenasta. Kello 6 tulee meidän matkailuohjelman kaikki 6 jaksoa ja telkkarista sitten kello 21:00 TV2:lta, niin jakso kerrallaan. Niin mä ajattelin, että näytetään se, kun se on tuolla valmiina, niin pyöritettävänä, niin kattokaa ja saatte antaa trailerin perusteella kommentit. No niin. Että katsotteko lisää. Saadaan kaikki mikit kiinni, kun tää lähtee kiertämään. No, mä laittelen täältä jotakin ainakin. No niin, pistäkäähän ohjaamasta pyörimään, niin. TV show from Finland. Sinun matkabudjettisi on 50 euroa. 1000 euroa. Sillä sinun täytyy järjestää itsellesi mahdollisimman hieno reissu ja suorittaa annetut tehtävät. Ja me tullaan kuolema. Oh my god, se on ahdistavaa. Mä oon pelottanut omat varjotkin tässä. Mikä meidän turvasana on? Tää oli tyhmi idea, mitä on ikinä tullut. Ei. Se oli lyhyt, mutta ytimekäs. Kyllä tää pääsi yllättää näin niinku matkailuohjelman konseptissa. Mä ajattelin, että se on semmonen, että ei olla matkoilla ollenkaan. Viki kävelee siellä Nitsan kivisillä kujilla ja esittelee taloja niinku Folke Westernsanaa, mutta tässä on tota vähän enemmän tehdä, toimintaa mutta, ilmeisesti. Mutta se aikamme etruskit saapuivat Nitsaan 1800. Mä ohjaajalle kyllä esittelin, että sitten jos ei köpiä kiinnosta enää jossain vaiheessa matkailla, niin mä voin tehdä yksi semmonen Viki syö ja ihmettelee -nimisen sarja. Se mä kävelen ympäri ämpäriä, käy syömässä ja ihmettelee asioita. Jos mä oikein tajusin, niin teillä on sitten aina, onko se niin kuin aina kohteessa, toisella 1000 euroa ja toisella 50 euroa budjettia. Kyllä, niin kyllä. Kyllä. Molemmat puolet. Kuulostaa tosi ylemäiseltä budjetilta myös, mutta siis näytti jo huolestuttavalta. Ensin köpiltä tulee se 50 euron kuori ja sit sä oot jo myymässä itseäsi siellä jossain kylpylässä. Tämä kyseinen hetki, minkä bongasit on kylpylähetken tuosta, tota, niin se taitaa olla Marseillesta ja voin sanoa, että se oli, mä en voi spoilaa mitään, mutta se oli hyvin mielenkiintoinen. Että kyllä siinä niinku itsensä myymisen jossakin tota rajamailla käytiin, mutta et odottakaa, niin näette se jakso, niin se oli mielenkiintoinen. Että jos ihan pelkkää posia, niin mä haluaisin nyt ehkä nostaa esille, että kauan te käytitte tuon ohjelman nimen miettimiseen? Tähän on selitys. Hyvä selitys. Se on tosi hyvä selitys, koska kritiikki on täysin aiheellinen. Siis meillä oli semmoinen idea, koska me mennään yleensä kaikkiin niinku, tai ideapalavereihin ynnä muihin, niin me ihan matalalla kynnyksellä heitään kaikki mahdollinen niinku pöytään. Sitten meillä oli ollut pitkään tämä niinku tosiaan haaveissa, että tämmöinen tapahtui, kun vihdoin oltiin jo niin pitkällä, että oltiin siellä niinku neukkareissa istumassa ja miettimässä kaikkea, niin sitten me vaan sanottiin, että meidän tyyliin sopisi, että se olisi joku tosi tyhmä se nimi sillä tavalla, että me haaveiltiin, että me tehdään semmoinen promo, niinku video, missä me ollaan silleen, että hei, tämä on Vikin ja Köpin matkailuohjelma, ja tämä on ohjelma, missä Viki ja Köpi matkailee. Niin, koska me ollaan Viki ja Köpi ja me matkaillaan tässä. Se oli niinku se juttu, että se piti olla semmoinen niinku dumb sketsi siitä.
Ja se oli hyvä idea kaikista. Ja kaikkia nauratti. Se ainoa huono puoli on se, että semmoista promoa ei koskaan tehty. Tuli vaan semmoinen maili, että no niin, että kaikki homma, että olette lähdössä kohta reissua, että hyvä. Ja nimipalaverikin pietettiin tuossa ja päätettiin nimi. Mikä palaveri? Nimipalaveri. Mikä helvetin nimipalaveri? Niin siis siellä oli kaikki paitsi te. Sitten mä olin niin kuin, että miksi siellä oli kaikki muu paitsi me? Ja siellä ihan sama, mutta... Nimeksi tuli kuitenkin Viki ja Köpin matkailuohjelma. Mutta se mitä tuossa on tosi hyvä on, että tuohan mahdollistaa semmoisen niin kuin... tämän konseptin jatkojalostamisen. Vähän niin kuin, että on Mad Ventures ja sitten on Mad Cook, niitä ruokailuohjelmaa ja mitä kaikkea auto-ohjelmaa. Ihan mitä vaan. Aikuisvideo-ohjelma. Kaikki on mahdollista tämän jälkeen. Mutta joo, tämä ei ollut mitenkään meidänkään mielestä meidän paras ja ylpein hetki, kun me oltiin silleen, että siellä se lukee. Posia myös tuosta nimestä tälleen Kaselit Brand Consulting Oy:n toimitusjohtajana sanon, että toi on toisaalta toi Viki ja Köpi ja teidän Lärvit, se on se tunnistettava osuus tässä. Matkailuohjelmahan on sit se tavallaan just se lisä aina tuohon alle, että voidaan jatkaa tuoteperhettä, Viki ja Köpi, Sauna Experience, kaikki näitä. Te voitte niinku tarjota ihan mitä tahansa. Ja onhan se todella informatiivinen nimi, kyllä siitä tietää, että mitä on lähdössä katsomaan. Ja ehkä just silleen, että varsinkin kun Ylen pitää palvella niin kuin laajasti koko kansasegmentti, niin ehkä se on hyvä, että se on tämmöinen selkokielinen. Tämä on selkokielinen nimenomaan. Tämän ymmärtää. Tai siis sen mä lupaan, että kun eka katsojapalautteet tulee, niin tätä ei ole vittu ymmärtänyt kukaan. Se on taas niinku ihan klassikko silleen, että... Joo, missä mä en ole enää siellä asiakaspalautteessa töissä, missä mä joskus olin Ylellä lukemassa niitä palautteita. Siis mikä tämä ohjelma nyt oli? Joo, se likasanko jäänyt jollekin muulle. Se jää. Joo, se mä olen aikanaan kokeillut Latviassa 50 reissubudjettia ja voin kertoa, että oli likainen keissi. Mielenkiinnolla odottaa, mitä te olette saaneet vastaavalla aikaa. Kyllä mä sanoin, että muutama aika likainen hetki koettiin tuollakin. Oliko se koko ajan niin, että Köpillä oli se lyhin tikku kädessä? Älä kysele liikaa. Ei voi paljastaa, miten pitääkö, kävi. Eikö teillä ole keikkoja nyt viikonloppuna, niin kun hurraatte ympäri Suomeen, niin katselet sitten areenasta. Ehdottomasti. Missä on keikat? Tampereella perjantaina ja lauantaina Joensuussa ja siellä Gaselien matkailuohjelma etenee sitten. No niin, hyvä. Hieno homma. Mutta kiitoksia, että kävitte vieraana. Oli supermukava nähdä. Onnea teille myös uudesta ohjelmasta. Kiitos. Hei, kiitos. Kiitos. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Kiitos kaikille. Kiitos. Onnea, hei, onnea ihan paljon kaikesta. Ei, mä haluan vaan sanoa, että onnea keikoille. Kiitos. Kiitos. Ja onnea paljon. Onnea uudesta levystä. Ja hienoa, miten hyvin teillä menee nykyään. Hei, sama homma. Voi hyvä nauttia. Viki ja Köpi Show. Yle Areenassa suorana tiistaista torstaihin 1-3 tai silloin kun sulle sopii.